Moi! Mun nimi on Mauri Ranta. Toimin Speakers Forum Tampereella yksikönjohtajana ja mulla olisi avoinna account managerin paikka. Ehkä juuri sinulle. Speakers Forum on Pohjoismaiden suurin puhujien, kouluttajien, valmentajien välittäjä. Toimitilamme ovat täällä Tampereen ydinkeskustassa Kauppakadulla. Jahas. Vahvistusta. Kauppaa, jes. Kuka meni? Peter Nyman Raumalla. Mikäli sinuakin kiinnostaa asiakkaiden huippuluokkainen palvelu, tämä voisi olla juuri sopiva työpaikka sinulle. Mitä muita ominaisuuksia sinulla olisi hyvä olla? Jos olet esimerkiksi yhtä tavoitteellinen kuin Pauli Kiuru, se on plussaa, tai arjessa yhtä luova kuin Mato Valtonen, siitäkin on varmasti apua. Toki tiimiläiset ja minä arvostaisimme, jos heittäisit yhtä hyvää läppää kuin Tomppa Pöysti. Tai sitten muuten vaan ajattelet tiimiläisten etua, niin kuin Tompe Johansson aina tekee. Mennään katsomaan, mitä me käytännössä täällä Speakers Forumissa välitämme. Speakers Forumin puhujaverkostoon kuuluu 8000 puhujaa, kouluttajaa ja juontajaa. Käytännössä oma välitystyöni pyörii sellaisen 200 henkilön ympärillä. Tässä heistä reilut 10 välitetyntä alkuvuonna. Kiitokset ajasta, jonka vietit Speakers Forumin omistamassa Just Recruit Me-palvelussa. Nyt vaan hakemusta tekemään ja pane hakemukseen kaikki peliin, oma persona peliin, koska paikkoja on vain yksi. Kiitos.